Terve, mitä se on? Pitakeva. Okei, tulinen vai väkevää? What? Tulinen vai väkevää? What? Tulinen vai väkevää? Väkevä. Okei. Otatko majoneesia vai valkosipulia? Majoneesi. Anteeksi, mutta ei ole majoneesia. Meillä on vaan valkosipuli. Okei. Se tulee ihan kohta. Okei. Ja menkää odottamassa. Jee. Voi ei. Kumpi on kräkki, kumpi on valkosipuli? Ja sama. Siinä on mitä kebabaa. Kiitos. Allin hampurilaset on parhaita. Mä tuon ainakin Akrapahan huomenna. Ei juman raskas perjantai. No ei, huomenna on perjantai-päivä, niin silloin voi olla töitä. Hei kaveri, eikö se noin tulinen ollut? Se oli kräkki. Tää kaveri sammuu. Mitä? Tää kaveri sammuu, mä vien sen tonne takahuoneeseen, ettei käy mitään. Aina tommosilta juoppuja tulee. Ja mä oon. Tykkänä tuu reikaneen. Mä oon vuoden 67. Ei Sony, ei ookaan, kun on lekka. 23. Mun iso isä oma. Se söi aina käy. Se selitä. Se aina söi mistä tällä vaan. Voi. Ovatko nuo perukset värikkäitä? Taas sä kattelet noita ötököitäs. No perhosten värit on ihan samannäköisiä, ne on kaikki. Meillä on keikka. You gonna do? Yeah. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Mikä on oman nimi? Tää rouva Koppola tässä näin. On nähnyt tuolla Lottissa luolla yksi ruumi. Sitä pitäis mennä katsomaan. Ei voida mennä kattoo sitä. Mä tuun katsomaan. Odottakaa te täällä, rouva Koppola. Joo, ilmiselvä yliannostus. Asiasta ollaan siis todella varma. Tämä mies ei kuollut normaalisti. Ei varmasti. Ei todellakaan. Ei ole varmasti kuollut 25 tuntia sitten. Surullinen elämäntapa kuolla huumeisiin. Mutta ruumiinavauksessa vasta selviää, että milloin sä olet kuollut. Narkkari mikä narkkari. Meidän ruumiinavaaja on muuten loma. Ei pitänyt tulla... Mihinkäs aikaan se piti tulla tänne töihin? Se piti tulla 12 minuuttia sitten eikä näy vieläkään! Mikä on? No joo, minäpäs lähden pullakahville. Jatkoivaapa sitä tutkimista. Mikä on arvioitu kuolinaika? 24-25 tuntia sitten. Neiti Koppola. Te siis tiedätte, kuka tappoi meidän oman uhrimme, Lee Johnin, yhteisellä tavalla. Ehkä tiedänkin. Te siis saatatte tietää.
Kuka tappoi Lil Jonin? Ehkä. Mutta minulla on oma ehtoni. Mitkä ovat teidän ehtonne, neiti Koppola? Haluan ton viimeisen pullan. Saatte pullonne, neiti Koppola. Mutta kertokaa meille, kuka tappoi Lil Jonin? Ali. Minun on pakko kertoa tästä muille officereille. Pojat! Se on Ali! Napataan se! Meni hyvät pullot hukkaan. Napataan se. Kärpällä, poliisit tulee! Hei jäbä! Sut on pidätetty! Missähän se meidän vanginvartija on viisi? Ei meillä koko päivä aina. Minä voin jatkaa tästä. Ai jaa, tässä on nyt Ali. Mutta Ali! Minulla on näitä pullia niin monta, että... Voi varmaan antaa sinulle yhden. No kiitos. Mene! Tule Ali. Pojat, mennään syödä. Älä riipuilla. Tule hiljaa! Mitä sä oikein teet? Sä tapoit mun velipuolen. Mitä sitten? Se oli vahinko. Tää on hyvä komedia, kato! Joo. Okei! Nyt hiljaisuus! Mitä takas? Kuinka saadaan katteet noin sun ötökyyn? Mä tykkään näitä perhosten väreistä. Saman näköisin vai? Meillä on hommaa! Ei se mikään rokki-asia ole. Ei se ole pojat, okei. Terve, mikä sä siellä? Pitakepa. Okei, tuli levä väkevää. What? Tuli levä väkevää. What? Tuli levä väkevää. Mieti. Tuli ihan väkevä! Mieto!